Vai pitäisikö Kokkolan kaverista ruveta kaivaa jotain asioita ja ruveta levittelemään jotakin paskaa? Sitäkö hän odottaa ja toivoo? En mä tiedä, minä en sitä tee, mutta varmasti joku muu saattaa sen vielä tehdäkin. Se on niin iljettävää toimintaa perata toisten lähetyksiä ja haukkuu milloin milläkin nimellä. Monia kiinnostaa. Mikä tämä kaverin nimi on, joka harrastaa ton tason ilkeilyä? Edes tää löytää, se on ihan varma. Se päivä tulee vielä. Tavalla tai toisella. Joko se Kokkolan nimi on selvinnyt, kuka se on. Suuri kuuluisuus, perkaa ja kuuluisuus Kokkolasta.